nyt aukesi. Siis ihan tyhmää. Miksi mun piti tulla maalle? Kuules Birgitta. Mitä äiti? Sinä pääsit lomaan. Espanjaan? Italiaan? Minne? Pääsit kuule serkullesi Kivijärvelle. Et oo tosissas. Olen. Mä vihaan sua yli kaiken. Pääset sinne ihan sinne maalaistaloon kuule. Minkälainen viikko tästäkin tulee? Varmaan ihan kauhea. Voisi tehdä noille pikku pränkin. Mitä sä täällä duunaatte? Pelataan. Onks tää joku pleikka ykkönen? Ei, tää on pleikka kolmonen. Miks teillä on uudempaa? Tää on ihan sairaan uusi. Mulla on kotona pleikka 7. Ja muuten tässä on sulle tikkari. Aha, kiitos. Saanko mäkin pelata? Juu, tässä sulle, ole hyvä. Kiitos! Mitä vitsiä tapahtuu? Sun peli katkes! Sähköt varmaan lähti. Ei! Koko päivä on pilalla! Niin on. Niin täällä ei oo mitään tekemistä. Ei oo edes akkua. Pitää varmaan mennä ulos, kun ei oo muutakaan tekemistä. Niin kai pitää. Valitettavasti. No niin, Birgitta, näytäpä se sun vetotaito. En mä tiedä, haluut sä nähdä, kun sulle tulee, sä tuut kateelliseksi. En mä tuu kateelliseksi. Ootko varma? Oon. Okei. Okay. Isi ja äiti pakottaa meidät mökille. Minä haluaisin suppailla. Mitä sinä haluaisit tehdä, Marjatta? Minä haluaisin tehdä nuotion. Nyt me mennään suppailemaan! Nyt me mennään tekemään nuotio. Tämä on sellaisen leffan, jolla tämmöisellä kivillä tehtiin tuli. Se oli semmoinen tosi vanha, mutta mä ajattelin, että kun tää on tämmöinen maalaistalo, niin täältä tehdään samalla lailla. Siinä tehtiin niinku näin. Ihan varmasti johtuu siitä, kun täällä tuulee. Birgitta! Näin se homma hoidetaan. Mutta mä osaan jotain, mitä te ette todellakaan osaa. Nimittäin kävellä näillä korkkareilla. Tää portat on. Näin helppoa. Helppoa kun osaa. Voitko mä mennä tästä pitkin nurmikolta, koska mä en uskalla mennä tuolta portaita vielä, koska mä en oo ikinä kävellyt. Tähän menee ihan sairaan hyvin. Mitä sä Birgitta selität? Tää oikeesti, tää on helppoa. Ootte te kyllä ihan kivoja. Anteeks, allergioita vaan. Tää no en kyllä tiiä. Aika juntteja. No vähän kyllä joo. Birgitta, mitä äiti? Että sinä tässä loma. Espanjaan, Kreikkaan, Italiaan! Birgitta!